Terve! Täältä tullut pitkästä aikaa Kainuun korpi elämään, niin mulla on nuo silmät reistailu, eikä ole vieläkään kunnossa, että ne pääsi pahaksi tulehtumaan ja eilen kävin lääkärissä uudestaan ja antoivat uudet lääkkeet ja ei silmä tuonne polillekaan pääse ihan heti, kuulemma pitää outella muutamaa kuukausi. En tiedä mikä niitä vaivon vaan noita silmiä, mutta ei ne ole kunnossa, kun valoherkät on ja sitten pakottaa niitä hirveästi. Särkylääkkeitä sopi syyvä ohtaan koskoon ja noihin silmiin. En tiedä, kun ei sitä mitään apua niihin löydä. Eilen kävin päivystyksessä, niin kyllä se lääkäri koetti, mutta soitella sinne, että laittaisit sinne silmäpolille aikoo, mutta ei se kuulemma sovi ennen kuin joskus sitten tulevaisuudessa. On siellä niin paljon sitä porukkaa käymässä, että en tiedä, että miten siinä minun silmille sitten käypi, että tulleeko niistä, menneekö sitä sokkeeksi kokonaan. Pitää nyt ahnehtia näitä videoiden tekoa, että vielä, että kun näkyy jollain keino, että sitä ei kohta tietysti näe ollenkaan. Se tahtoo olla tämmöistä tämä elämä, että ei sitä saa niitä. Kyllä lääkäri oli kyllä viksu, nuori lääkäri koetti kaikkea tehdä, mutta lääkkeitä, nämä kaskirto on käynyt. Se on kuukauden päivät ollut, kun silmät kippeet. Viikko sitten kävi samaan lääkärin luona päivystyksessä. Kävi ja lääkkeitä ja noita antoi noita silmäsalavoja ja muuta, mutta ei vaan rupea teppiin. Se on nyt tämmönen juttu nyt. Saa nähdä miten tässä käypi, niin ajat pitää puuta vähän tuonne kellariin panna. Pakko se on, vaikka on kippe. Ei siinä muu auta, kun nämä kotityöt on tehtävä. Vielä sitten kun on omaishoitaja, pitää toistakin hoitoa. Ei tässä oikein niin mukavasti on nuo asiat, mutta tämmöistäpä se korvessa aina on. Sekin vaatii omaa hommansa. Leikkeen koko päivä työ siinäkin jutussa, mutta näin se aina on. Pitäisi vähän panna puuta tänne kellariin, että pääs siinä muu auto. Joo, lunta on tullut paljon taas lisää. Se on nyt tänä talvea on ihan kunnolla vittu. Tää on aika lupsakka ilma. Kyllä se kun on silmät kestäs, niin katsotaan sen mitta touhuaisi ja aherta siinä. Mutta en tiedä mikä niille on tullut. Ne on tuommoiseksi menneet. Mutta tää on tosiaan tämmöstä tämä korvessa eläminen, että nyt täällä koittaa touhuta, se on tää maalla, että kukkat täällä ei tule tekemään sinun töitä, sä et ite tiedä. Se on semmonen homma. Se on, sitä hommaa on monenlaista. Kerrostalossahan sitä ei ole mitään. Onhan se täällä maalla asuminen kokonaan erilaista. Täällä saapi olla ihan vapaasti. Tehdään ja touhuta mitä haluaa. Joo. Siitäpä se kohta pitääkö ammentamassa tuonne kellariin. Suvi lumi se tosiaan on nyt. Aurinkoihin meinnoo tuolta pilkistellä, mutta vähän se, mutta parempi tuon meikäläisille, että ei oikein paista kirkkaasti. Onko tämä ihan, ei ihan ole suvi lumi.
ei lumipalloa tule, eikä lumiukkoa pysty tekemään. No, ne oli nyt tämmöset. Niin tämmöset nämä meidän Kainuun korpielämmeen kertova juttu, että nyt pitää tosiaan näitä hommia touhuta. Katsotaan, että milloin seuraavat jutut saavi ulos sitten. Tää on aina tämmöstä epävarmoa tämä minun touhu on. Se on nyt viikko ollut tätä pahettua aikaa. Toista viikkoa. Joo. Eikä sinä muuta kuin kiitoksia ja hei hei ja nähdään sitten, kun milloin nähdään. Ei muuta kuin hei kun keikun.